Jengi, hei! Käydään vielä kerran tää pitch läpitte. It's show time! Pressure Monkey proudly presents verenpainemittari, joka säästää ihmishenkiä ja miljoonia euroja yhteiskunnan varoja. Näin se toimii. Ennen mittausta vältä puolen tunnin ajan fyysistä ponnistelua, tupakointia, alkoholia, kahvia, teetä sekä kola- ja energiajuomia. Valitse meluton, kiireetön ja lämmin mittauspaikka. Istu selkänojalliseen tuoliin, nojaudu selkänojaan ja istu mahdollisimman rennosti. Kiedo mansetti paljaan olkavarren ympärille siten, että sormi mahtuu mansetin ja olkavarren väliin. Katso, että ilmaletkun kiinnityskohta on ylöspäin ja että letku kulkee vapaasti. Tue käsivarsi noin 90 asteen kulmaan siten, että mansetti ja sydän ovat samalla tasolla. Pidä käsi rentona. Kun olet kiinnittänyt mansetin olkavarteen, rauhoitu ennen mittausta noin 5 minuutin ajaksi. Suorita mittaus. Ole aivan rento. Älä puhu tai liiku mittauksen aikana. Toista mittaus 1-2 minuutin kuluttua ja merkitse molemmat tulokset muistiin. Yhteistyössä Sydänliitto ja Omron. Lisätiedot sydan.fi/verenpaine ja omron-healthcare.fi.